Tänään me avataan keskiyöllä Shrouded Fable. Scarlet Violet Shrouded Fable Kindle X Special Illustration Collection Boxi. Ja eka me avataan yksi Scarlet and Violet booster ja sit Surfing Splash booster. Niin. Ekana Scarlet and Violet base. Niin. Mulla just oli jouluaatto. Niin olikin. No niin, tänään me avataan paketteja. Niin. Tää kamera on aika huono. No niin, tässä on roska. Niin, tyhmä roska. Tää on siinä. Katsoja. Mutta no niin, nyt lähtee. Tee korttitemppu. Joo, mä teen. Kato, siinä on Rainbow Rabbitin hiukset. No niin. Tällä on joku aika hyvin. No niin, älä spoilaa. Et sä et saa itekään kattoo. Tässä on koodi, jos joku haluaa. No niin, nyt me avattiin jo yksi boosteri, mutta sieltä ei tullut mitään, joten nyt toinen. Mä oon siis kuvaaja. Niin. Nyt on spoilaa. Okei. Lopetas toi. Ja mikä energiaa? Mä vaan tiedän, että tulee jotain hyvää. Okei, ei tule mitään hyvää. No energia. No basic. No niin, Wartwell, Sherlock Holmes. Sieltä tulee jotain, sieltä tulee jotain. Mikä tää on? Arkaludos. Me katsotaan hinta. No niin, moikka katsojille. Moikka katsojille. Äsken me saatiin tää. Niin, tällainen 6 euron pikkukortti. Tää on ihan hieno. Niin se on. Mut sitten eli tuolla on vetokasa. Niin siellä on No niin, seuraava. Sitten Temporal Force. Eli vetokasa, eli työntökasa. Onko tää työntökasa? Ei, kun tuolla on. Niin, tuo on vetokasa, mutta tää on työntö. Joo. No niin, kato, Tää on kun mä kaikilla jo avasin tätä. Noniin. Vähän. Noniin. Eli sieltä alkaa Temporal Force. Hei, kato. Noniin. No niin, nyt alkaa availu. Rainbow Rabbit hymyile. Niin sitten tulee hyvä kuin paketti. Äsken spoilasit. No okei. Kun sä aina katoo. Hitaastikka. Joo, mutta älä katoo se. No niin, nyt sä taas katoo. No on tää väärinpäin. Joo, mutta laita ne sillä suoraan. No niin. Ja heitä. No niin. Noniin. Sä näit, mä näen sun hymy. Ei tää Sano niiden nimet. Joo, ei sun tarvi. No, mutta sun pitää näyttää. Joo. Oota, missä mä mustaan? Näin. Silloin kun tulee reverse, niin aletaan tekemään ääntä. Joo, ei tuu mitään. Niin Ei tullut mitään. Oo, tuli. Halo? Hei, siellä on vielä joku. Energia. Ai leikataan. Niin, seuraava pack. Hack! Seuraavaan häkkiin. Tänään mennään näytetään lajikakkeja. Hei, eikö tää olisi parempi niinku tällainen? On 4. boosteri, Paradox Rift. No, tuolla näkee sen myös. Paradox Rift. Tää tuli sama kuin tästä äsken. No niin, tuleeko mitään? Hei, äläkä kato sitä. Eikä. Se voi leikkaa. Mä lupaan. Katsokaa Rainbow Rabbit ei halua. Sä oot niin... Hei, ja silloin älä spoilaa koskaan. Please laita ihan järjestykseen. No niin, spoilasit. Enhän. No ainakin näkyy kun... Ei tuu koskaan mitään. Voi vittuu. Nyt on meillä aika huono tuuri. Ai Me saatiin 1 kortti. Mitä? Mitä? Siis, onks tää Special Illustration? Mitä? Mennään. Avaa kokonaan. Avaa kokonaan. Miksi tää on noin kiiltävä mulle? Äijä pöllyt on kaskemilta. Se on sanonut.
Onko se spesiaalillustraattori? Kattokaa miltä toi näyttää tuolla. Toi on ihan kiiltävä. Kyllä avaa. En mä Oota, katsotaan mikä... Sä tietenkin... Mitä? Ala kurista! Ala! Okei. Ja hinta check. Mutta kato vielä mitä siellä oli. Joo. No niin, hinta. Täältä tuli siis tämä. Mut tää menee tonne vetokasaan, siellä on 2. No niin, sitten tää isompi boksi. Lopeta toi. Mun nyt isompi. Älä! Me ollaan veljekset kuin ilvekset. No se vähän... No niin, nyt katsotaan. Vähän. Mauksen. No me vessaan sen No No niin. on hauskaa, jos se tulee videolle. En mä halua, että se näitten korvat. Okei, mä oon täällä. Nää menee tonne. Joo. Mutta muut kortit on muutenkin ihan oksennusta, niin se haittaa. No, mä haluan säästää ne. No niin, Mutta näytä primo. nää promot on mahdoton. Ei. Älä revi, älä mauta. Niin, iskä. Mä laitan. No niin, sieltä tuli toi. Ja tää. Ja sitten tää hyvä. No niin, nyt jatkuu ja siis sieltä tuli vielä tää. Niin se oli se promokortti. Niin, promokortti. Sitten eka boosteri. No niin. Reverse energia. Oo, toi. Vetokasa. Enteileekö hyvää? Enteileekö? No, Tässä on koodikortti. jos haluatte, niin, niin täällä on 4 vetoa, jos promokorttia lasketaan. Oikeesti. Noi. Ei kun ai niin joo, ei Joo. parasta Noniin. ehkä ole. Niin, noi ihan. Ja älä spoilaa. No pidä sanoa. Dartix. No taisin vähän spoilata. No ei, eli tuleeko? Tuleeko? Spessu. Perse. Ei, persian. Sieltä spessu. Mikä special illustration? Ei voi. Tai rainbow. Ei voi tulla rainbowta. Joo, ei. Ei se ole. No niin, oota. Onneksi. Paljon sillai. Vitsi mä säikähin. Miksi sä säikähit? Eikö se olisi ollut vaan hyvä? No oli se ollut, vaan se vaan näytti, koska... Me saatiin reverse trainer. No ei se niin outoa. Joo, mutta toi reverse energia on jo vähän outoa. Koska se on ihan hyvä. Siis mun pitäis pestä mun hampaat. Ai niin muuten. Nyt on keskiyö ja me ei olla... Niin! Hyvä keskiyö availu. Ei koodikorttia. Tuli. Se polttaa Okei, nämä no. meidän kortit nyt. Noin. Ja älä spoilaa, please. Mene ihan pilalle koko. Hei, Aaren muuten, mä näin ehkä jotain kiiltenevää. Miksi me spoilataan? Mä näin jotain kiiltenevää. Älä tee mitään nyt. Jos... Oh fuck, bro. Se oli tää. Ei ollut. Ei hauska vieläkin kiiltenee. Ei kiiltele. Miten toi Miksi tää kiirtelee näin paljon? Oota. Toi kortti just. Tää on ihan huono tää Good Moon Ursa. Siis tää. Aare, aletaanko vihaamaan tätä korttia? Joo, kun se spoilaa, että siellä olisi joku super mega. Katsokaa, näin käy, jos saadaan Blood Moon Ursa. Ei, älä Kaksi. älä repäse. Jos Mut nää on huonoja, me kohta lähetetään nää. teille arpoa.
Niin, me ollaan Skibidi Sigma. No ei tullut. Hei, koodikortti. Älä spoilaa. En. Kiltä taas. Se on taas se. Ari, jos Ei, kun nyt siellä on niitä palloja. ei, jos on se Blood Moon Ursula. Suojellaan. Joo, ei sun kannata ajatella mitään. Mut siellä on 2. Ei oo. Eikö? Ei. Ei. Onks toi kultainen? Oho, anteeksi, toi piipaplaa. Mut äijä, onks se kultainen? Ei! Oli täältä on kuulunut. Noniin, ja... Check. No niin, nyt äsken siis me katsottiin hinta, niin 20 euroa. Tää on mun suosikkikortti. Joo, eihän oo. Mut tämä kultainen kortti. Mä laitan tän jos liivää. Niin, kattokaa kuinka hyvä tuuri. Kannattaa avata kortteja keskiyöllä. No, Hei, haluatteko näin nopea kuinka monta? Haluatteko te muuten kurtin? Ai niin, Te voitte swipea, tiedättekö se niinku siitä. 5 vetoa. Mistä se kuvaa mun? Tosta. Niin kattokaa. Tästä voitte ottaa. Hei, miksi tää tuli näin vaaleeksi? Bro, what the fuck? No niin, nyt avataan jo. No niin, seuraavaa pakettia. En mä usko. Älä spoilaa. Äsken mä vähän niinku spoilasin. Niin, ja meidän reaktio. Mut se... Siis mä en tykkää spoilaamisesta, mut se vahingossa väliä vaan. Oota, mä katson vielä. Toi on viimeinen boosteri, mikä Niin on kyllä. Ja mikä energia? Okei. Mut tää ei oo viimeinen, meillä on vielä yksi. Eli älä spoilaa. Sieltä tulee holo. Ehkä. Niin tuleekin holo. Älä kerro! Kun sä spoilaat. Kun Onko sä... holo nyt niin hieno, että mä spoilaan holoa? Jos siellä on holo. Mut siellä on holo. Älä kun sä et saa nyt. Rauhoitu ja mä voin katsoa kyllä mitä sitten. Miksi tästä tuli 1 reverse? Eiku ei. Mitä? Ei voi, mä oon Ursu. Mähän sanoin. Viimeinen, oota, meidän pitää, älä avaa vielä. Meidän pitää siunata se. Ei, kun sitten ei. Ei me tätäkään siunattu. No, siunattiinhan. Me oltiin sillä Jumala anna. Jumala anna hyvä kortti. Noniin. Ei. Aamen. Please, Jumala, please. Älä spoil. Skibidi bam bam, skibidi bam. Kattokaa mun silmät. Skibidi bum bum, skibidi. Älä. No, mitä No tää on vääntynyt tää Joo, no ei me tarvita mitään tällaista huonoa koodikorttia. Uistärkö. Okei, big eye. Ei tuu mitään. Eiku, tulee. Ei tuu. Ei tuukaan. GG, moikka! Ei vielä moikkaa, mutta ei täältä tuu kuitenkaan paljon. Me voidaan mennä nopeasti. Joo. Ei täältä tuu mitään. GG's. Moikka. Okei, haluatteko nähdä tollainen flug screen? Nyt me näytetään vielä ne verot. Ekaksi me näytetään tietenkin tämä. Tää on sairaan hyvä. Niin onkin. Siis kultainen kortti. Mä en usko näkemään. Sitä näyttää aika hienolta tää video. Pitääkö meidän kuvata? No niin sit seuraa. Älä kävele. Nyt seuraavana tää reverse nyrkkienergia. Seuraavana Promo Special Illustration Rare Kindra, mutta tää nimi näytyy teille väärinpäin. Harmaas. Siis tiesittekö te, me ollaan parhaita kavereita Aaren kanssa. Tää on mun isoveli. Rabi on Rabin kanssa. No niin, tässä oli tää spessu. No mä käännän tän. Mut siis toi oli paras toi kultainen. Kultainen oli parasta. Mut siis Toi spessu. sä oot se muka tämänkin. En toi vaan tossa. No miksi? Koska mä otin sliiven. Ja sit tääkin. Siis kuinka paljon meillä on sleevei? 3. Pitää ostaa enemmän. Arkaludon EX. Arku- Full artti. Arkulun. Arkaludon EX Full artti. Eiks toi oo muuten shiny? Ei kun Full artti. Arkaludon. Tää on hyvä kuntoinen. Onko? Sitten vielä vikana Tulip Special Illustration Rare Traineri. Niin kuvitelkaa. Haina se uuden kansio. Ei kun niin sä jätit se. Ei teki pududu. Ja moikka.
Moikka Skibidi Ballikset!